kävitte täällä Jolla-keskuksella kyläilemässä ja toivottavasti nähdään vielä uudestaan. Kiitos! Tule mukaan Jolla-keskukseen viikkoharjoituksiin joka sunnuntai kello 15. Tervetuloa mukaan kokeilemaan. Ja jos haluat oppia purjehtimaan ja saada uusia hyviä kavereita, niin tuu Jolla-kouluun 12-15. päivä kesäkuuta. 4 päivää superkiva leiri Sysmässä, rento meininki, 29. päivä kesäkuuta. Tervetuloa! Toivottavasti nähdään tänään sunnuntaina kello 12 Moikka paviljongilla! Koko perhe mukaan! Koko perhe kaikki mukaan!